Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Tänään olisi sitten tullut näytönohjaajan valmistajien omat custom Radeon RX 6800 ja 6800 XT-näytönohjaimet myyntiin. Meille saapui testiin Asukselta heidän lippulaivamalli vesijäähdytetty ROG Strix 6800 XT:stä. Tämä video piti alunperin olla vähän erilainen. Ajateltiin, että testataan ja esitellään kilpailukykyisesti hinnoiteltuja custom-malleja tällä videolla, mutta tämä on ainoa näytönohjaaja, mikä meillä on nyt saapunut toistaiseksi tänne IoTechin testilaboratorioon. Mutta ei se mitään. Hintaa mä en tarkkaan tälle tiedä. Myyntiin tämä tuskin tänään tulee. Tämä on ehkä jossain 1000 eurossa ja niin edelleen. Varmaan kaikkein kallein ja paras 6800 XT-näytönohjaaja, mikä myyntiin saapuu. Mutta katsotaan vähän, mitä tältä pakkauksen sisältä löytyy. Tutustutaan näytönohjaimeen. Isketään se tuohon meidän testikoneeseen kiinni. Tsekataan suorituskyky, lämmöt, tehonkulutus, melutaso, ylikellutuspotentiaali tällä videolla. No niin, myyntipakkaus on tavallista isompi. Takapuolelta näkyy, että täällä on kuparinen kylmälevy grafiikkapiirille ja muistipiireille. Ja sitten täällä on tämmönen radiaalituuletin puhaltamassa. Tässä on ilmeisesti isokokoinen tämmönen joku alumiini siili koko piirilevyn päällä. Sitten on RGB-valaistut tuulettimet, jotain RGB-valaistusta tuossa näytön ohjaimessakin. Ja täältä 750 wattia suositellaan minimivirtalähteeksi. Noin. Se varmaan riitti. Myyntipakkauksesta löytyy arkillinen ROG-tarroja. Sitten täältä taas tämmönen pelikortti ja viivotin ja kiitoskirje. Ja sitten löytyy vielä pika-asennusopas. Sitten itse näytön ohjain. Täältä nyt näkyykin jo heti pieni johto, hässäkkä. Täällä on letkut tuohon jäähdyttimelle täältä vesijäähdytykselle. Ja nämä oli Asuksen mukaan aika pitkät, olisiko nämä 60 senttiä pitkät nämä letkut. Et vähän isompaankin koteloon tämän näytön ohjaimen saa asennettua ja jäähdyttimen jotenkin järkevästi. No niin, siinä on itse näytönohjain. Tämä on tosi leveä tässä suunnassa. Kahden korttipaikan korkune ainoastaan on ensimmäiset havainnot. Tässä on vähän jotain grafiikkaa ja tämä oli vissiin kokonaan tästä RGB-valaistu. Pystyasentoon, jos asentaa, niin varmaan ihan näyttävä näkyy tuolla kotelossa. Tästä vielä tämä koko härdelli pois. Täältä löytyy jäähdytin sitten. Olisiko tämä 240 millinen? Tässä on tosiaan 220 millistä tuuletinta, RGB-valaistu. Ja ne on täällä johdot liitetty, tuulettimien johdot, RGB-valojen johdot. Et ilmeisesti tätä ei tarvii mihinkään kytkeä koteloon kiinni, vaan tämä näytönohjaaja itsessään ohjaa näitä tuulettimia, antaa virran niille ja myös ilmeisesti valaistusta ohjaa. Jos nyt kokoa katsotaan, niin tosiaan tämä on aika paljon leveämpi kuin tämä AMD-näytönohjain. Pituutta tällä on se 28 senttiä, ehkä vähän vajaa. Leveyttä löytyykin sitten vajaa 15 senttiä. Ja tosiaan kapea, tämä on kaksi korttipaikkaa. Painoa tällä on 1,37 kiloa siinä, missä tämä oli muistaakseni 1,5 kiloa. Virtaliittimiä kaksi kappaletta, 8 pinnistä PC Express lisävirtaliitintä ja näyttöliittimin täällä on kaksi DisplayPorttia, yksi HDMI 2.1 ja sitten tämä Type-C näyttöliitin. Toisin kuin AMD tässä referenssinäytön ohjelmassa, niin täältä tosiaan tämä radiaalituuletin puskee kotelon sisältä ilmaa näytön ohjelman läpi ulos kotelostakin. Itse asiassa kyljet on kiinni, eli kaikki lämpö puhalletaan ulos kotelosta täältä tai sitten täältä jäähdyttimen läpi ja kotelon kyljestä tai katosta pihalle. Tämän nestejäähdytyksen letkut on tämmöistä punottua, ihan tyylikkään näköinen, pitkät ja kohtuu hyvin taipuvaa. Sitten ei muuta kuin vedetään suojakelmut irti ja asennetaan tämä tuohon meidän näytönohjaajan testikokoonpanoon. Oh, aika monta.
Täällä meillä on nyt jo valmiina tämä all-in-one nestejäähdytysprosessorille katossa, joten sinne tätä ei voi asentaa. Tännehän ei mahdu tämmöistä isoa 240 mm jäähdytintä, eli oikeastaan ainoa paikka sitten kotelossa meidän tapauksessa, niin se olisi joko pohjaan tai sitten tähän etutuulettimien paikalle. Ja täällä pohjassa nyt ei näytä olevan mitään asennuskiskoa, niin ehkä me otetaan tämä alempi tuuletin tästä irti ja pistetään tämä jäähdytin tähän alas. Tässä on asennuskiskot sille ja puhaltamaan lämmintä ilmaa täältä. Tässä on tämmöinen ritilä, mistä saadaan lämmin ilma ulos. Ja semmoinen huomio, että tässä näytönohjelmien mukaan, ainakaan tämän testikappaleen mukana, ei tullut mitään ruuveja, millä tämä jäähdytin kiinnitetään koteloon. Tietty semmoiset ruuvit nyt aika usein löytyy jostain kotelon ruuvien joukosta, mutta otetaan ensin tämä tuuletin täältä nyt irti. Tämä on nyt saatu sieltä pois ja sitten viritellään tämä jäähdytin tänne. Se menee mukavasti toho. Jep. No noin. Noista suojat muovit irti ja sitten asennetaan tää itse näytönohjain tänne koteloon. Noin. Nämä johdot on nyt kyllä aika isosti tässä esillä. Me täytyy ehkä johonkin tonne vetää nippusiteille kiinni, mutta isketään tästä nyt ensin nämä virtaliittimet vielä paikoilleen. Nämä on tuolta ympäri. No niin, eipä siihen asennukseen nyt mennyt kuin semmonen kymmenisen minuuttia. Käytännössä se vaatii sen, että sulla on kotelossa yksi 240 millin jäähdyttimen paikka vapaana. Ruuvit kiinni, näyttis kiinni, PC Express-väylää ja mitään johtoja ei tarvi kiinni, muuta kuin perinteiset virtajohdot ja sitten ollaan valmiita kovaan ajoon. Tää jäähdyttimen tuulettimien virtajohtojen ja RGB-valaistuksen johtonippu ei ole mitään kauhean kaunista katsottavaa, joten tää nyt mielellään piilottaa johonkin tänne kotelon uumeniin. Aikamoiset lorinat on nestejäähdytyksessä alkuun, sieltä varmaan lähtee ilmat täytön jälkeen pois ja nyt jo itse asiassa hiljeneekin heti. Aika tavallakin hiljenee. Vakiona tämän Asuksen nestejäähdytetyn 6800 XT:n suorituskyky on Tomb Raiderissa 4K-resoluutiolla noin 4% parempi kuin AMD:n omalla 6800 XT-mallilla. Ja Full HD-resoluutiolla ainoastaan 1%. Säteen seuranta päällä kontrollissa parannusta ei tullut juuri oikeastaan lainkaan. Vakiona tässä on käytössä performanssitila, jolloin grafiikkapiirin lämpötila on 58 astetta. Mutta samaan aikaan kokoonpano on 40 desibelin melutasolla melko äänekäs. Sitten jos vaihdetaan quiet-tila, niin lämmöt nousee 67 asteeseen, eli ne on edelleen silti ihan hyvällä tasolla. Ja tää on yhtä hiljainen kuin AMD:n oma 6800 XT, eli lähes äänetön, mutta lämmöt 10 astetta alhaisemmat. Ylikellotustesteissä tämä ROG Strixin nestejäähdytys hoiti hommansa erinomaisesti. Ja grafiikkapiiri ja muistien kellotaajuudet saatiin nostettua maksimiin, eli niin korkealle kuin ajureista on mahdollista nostaa. Ylikellotettuna lämmöt nousi 3 astetta ja suorituskyky parani 10%, eli lähes RTX 3090 tasolle. Sellainen huomio käytännön testeissä, että tämän jäähdyttimen läpi puskema ilma on todella lämmintä. Eli tämä jäähdytin kannattaa asentaa ehkä kattoon, mieluummin kuin tähän kotelon etuosaan puskemaan ilmaa sua kohti. Sitten loppuyhteenveto. Eli me saatiin tämä Asuksen nestejäähdytetty 6800 XT-näytönohjan käsiin noin 23 tuntia sitten. Ja tämä on ainoa näytönohjan valmisteen oma 6800 tai 6800 XT-malli, joka me ylipäätään saatiin. Hintaa tällä on 1099 €, eli yli 400 € enemmän kuin AMD:n suositushinta tälle omalle mallilleen. Vakiosuorituskyvyllä tuossa hinnassa ei ole oikein mitään järkeä, mutta maksimiin ylikellotettuna suorituskyky paranee sen 10%, lähes 3090 tasolle ja hinta on edelleen monta sataa euroa edullisempi. Yleisellä tasolla tänään julkaisu
julkaisupäivänä noiden näytönohjaajan valmistajien omien mallien saatavuus on ilmeisesti ympäripyöreä nolla. Eli kuten me vähän siinä edellisessä videossa arveltiin. Käsittääkseni näytönohjaimia ei ole saapunut Suomeen ja jälleenmyyjien varastoihin. Tänään aletaan ottaa kuitenkin ennakkotilauksia vastaan, mutta saatavuudesta ei taida olla ihan tarkempaa tietoa, ehkä päiviä, ehkä kestää viikkoja. Hinnatkaan ei tosiaan ole siellä AMD:n suositushintojen tasolla, vaan 6800 XT custom-mallit maksaa ilmeisesti 800 eurosta ylöspäin. Tässä vaiheessa mulla ei oikein ole sit enää näistä custom-malleista enempää sanottavaa. Olisin toivonut, että Sapphireit, Powercolorit, XFXt ja niin edelleen olisi pystynyt tuomaan markkinoille ihan niitä perusmalleja kilpailukykyiseen tai edes lähelle AMD:n suositushintoja. Mutta se näyttäisi nyt tällä hetkellä olevan aika kaukainen haave. Jutellaan tästä näytönohjelmien markkinatilanteesta ehkä lisää myöhemmällä videolla, kun tämä tilanne tästä vähän hahmottuu ja mekin saadaan käsiin vähän järkevämpiä ja edullisempia malleja kuin tämä nestejäähdytetty Asus. Jes, semmonen video tällä kertaa. Jos tykkäsit videosta, niin tuttuun tapaan heitä yläpeukku. Ja jos tämmöiset suomenkieliset tekniikka-aiheiset videot kiinnostaa, niin tilaa ihmeessä kanava. Kiitos. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro! Vakiona tämän Asuksen nestejäähdytetyn suorituskyky Tomb Raiderissa 4K eli ja jos tämmöiset suomenkieliset tekniikka-aiheiset videot kiinnostaa, niin ihmeessä tilaa kanava. Noniin.